Ei vaan. Nyt tuota kovanetti löytyi, niin lähden tuota käymään tuota. Voin nyt siellä ala-asteen pihalla, niin kerro vähän, miksi mä sinne menen. Ja mitä mä kerron siellä, niin saatte kuulla. Koska puolen tunnin päästä. Mutta tuota, se on tosiaan polttava puheenaihe tänä päivänä se. Tuota, miksi mä menen sinne. Että tuota, täällä elämällä. Ja tuota, on tänä päivänä hyvinkin tuota, puheenaiheena on se, miksi mä menen sinne ja haluan tuota, jakaa omat kokemukset ja kertomuksensa tämän videon kautta, mikä tästä tulee. Mutta kohta nähdään. No niin, nyt tässä mä oon menossa sinne tuota koululle, semmonen paikka kylään, sivukylään tässä Kauhtisella kuin Tastulla. Ja sen sanotaan Vintturi Tastulan alakouluksi. Eikä se ole ylä- ja alaluokka. Ja siellä mä kävin ala-asteen. Ja koin hyvinkin vaikeaa ja raskasta koulukiusausta. Ja joiden arvet näkyy edelleen tämänpäiväisessä elämässä. Mutta ajan parasta aikaa sinne, mutta kerron koulun vielä enemmän, niin kohta ollaan perillä, niin mä siitä vähän tarkemmin sitten. No niin, tällä perillä ollaan ja on semmonen kuin aapisku ja tässä mennään täällä näin. No niin, nyt ollaan täällä Vintturin koululla täällä mä noita kävin ala-asteen ja yläluokan ja tuolla yläkerrassa tein tehtäviä paljon ja olin vähän omassa rauhassa näin, että oli erityisoppilas ja näin. Ja näillä koulun piholla on tosiaankin saanut kärsiä aika pahojakin koulukiusausjuttuja. Ja tuon portaan tuossa noin, niin mä muistan aina sen pidin jalkapallokäreissä ja se koulukiusaaja potkasi se jalkapallo, kun mun pidi sitä käsissä, niin kuin huomaatte, niin se ei ole täysin suora, se on niin kuin ässä, niin tuossa piri sitä sormia, oli tosi kipiä ja katoi sitä näin ja se meni aivan siniseksi ja opettaja ei sanonut yhtään mitään, se vain sanoi, että laita jäitä tai mitä, mä en muista mitä tarkalleen oli, mutta se oli aika semmonen kylmäävä ja tuolla oli peli missä oli koulun pihapelivarasto, missä oli mailat ja sun muut, pesipalloa ja näin. Ja itse asiassa niihinkin liittyen, että se koulukiusaa, mitä kiusasi mua pää eniten, niin se monta kertaa hakkas mua sillä pesismailallakin. Ja mä en muistakaan, että mitä noissa muissa on. Tuo oli semmonen, kun pelattiin pallopiilossa, että jos joku vastapuolueen pelaaja sai niin kiinni kosketettua sua, niin tuohon meni tuossa piti olla. Ja sitten kun oman puolueen kosketti se etuseinään, niin mä muistan aina, kun se kolkiusa kyttäisi tulla pihan perällä tai tuossa
tuon takana ja sitten kun mä pääsin, niin se kävi kimppuun ja näin. Silloin pääs oli tuota, sitten tuota, koripallo, niin siinä se aina omalla vuorolla tuota, otti sen koripallon ja nakkas mua aivan täysiellä päähän sillä. Ja sitten täällä on vaikka, voi vitsi näitä muistoja, mitä oli kaikkea. Sitten tuossa oli tuommoinen, tuossa ensimmäisen ikkunassa oli puutyöluokka. Ja eikö tuossa, tuolla oli puutyöluokka ja tuossa oli semmoinen niin kuin, vähän niin kuin keittiö, missä mä tein tehtäviä. Ja mä muistan aina, kun mulle tuli ala-asteella lasit. Ja mä en kehannut pitää niitä laseja kaikki enää, niin mä laitoin niin lauksatasku enää. Ja sitten opettaja sanoi kerran koulueessa, että Jorge, laitetaan sitten ne lasit päähän, niin sitten muuhun ruvettiin hakua rillipääksä vaikka miksikä. Ja tosiaankin tämän aikana, mitä mä täällä olin, rikottiin kolmet lasit. Niin, sellaisia mustaa täällä on. Ja tuolla mettässä sitten, tuossa oli mettä ennen tuolla, noin niin käytiin joskus niin retkeilemässä ja näin, niin mä muistan, kun se koulukiusaaja joskus kävi aina mun kimppuun jostain puun takaa tai näin. Niin. Mutta on tämä koulun pihalla ei ole enää oikein valtaosion tiedätkö ikäviä muistoja ja ei ole niin mitään hyvää sanottavaa, että mutta on tällä joitakin hyvin harvaksi, että on hyviäkin muistoja, mutta niitä on siis, ne voi laskea yhdellä kädellä. Mutta mitä mä tässä kertoisin, että täällä mua kiusattiin ja näin ja sitten se pääkiusaaja mikä on, niin hän on edes mennyt nyt oman käden kautta itse asiassa, mutta siitä ei enempää. Mutta tuota lipputankua ei enää oo. Tuossa oli lipputanku, tuossa nui, niin siinä mä odotin taksia ja näin. Ja sitten tuo takana itse asiassa voitaisiin käydä katsomassa. Ne kiikut vielä siinä. On ne tuossa kiinni, tuossa. Oi. Ja tuossa keinulla mä kävin aina keinumassa yksikseen tuolla näin ja tuokin keinu tuossa, mikä tuo rengas on näin. Niin. Muistan, kun mä kerran istuin kiusattuna ja niin kuin näin siinä oli ja niin nämä koulukiusathan sai ihan kunnina sitä. Niin, nehän kato kiipiä tuossa kesken, että mä en huomaa. Minä hyppäsin sen toisen päähän, niin mennään lensi aivan hirveän korkealle ja en mä muista tuli kun mä päälle heillä alas, mutta kipiä se otti, tosi kipiä. Ja mun mielestä mun ranne oliko se niin, että mun ranne murtu, vaan venähtikö sitä jotain tämmöistä. Täällä sataa aika paljon, niin pitää nyt jatkaa matkaa, mutta tämmöisellä sitä mun piti vielä sanoa, että siis kaikki, mitä mun on koulukiusattu täällä, niin aiheuttaa vieläkin tänäkin päivänä sen, että mulla on pirun huono itsetunto, semmoinen niin arvostus itseään kohtaan ja itsekunnioitus on tosi matala ja se oman arvon tunteminen on tosi matala vieläkin tänäkin päivänä kaikkien näiden seinien, näiden piha- ja seinien tapahtumien jälkeen takia niin mulla on se. Onko se omaa tuntoa, eikö itsetunto, se olisi itsetunto se sana, niin itsetunto on aivan mielettömän matala, siis aivan törkeän matala. Ja tiedätkö, kun joku sanoo sulle, että sä oot hyvä jätkä, niin se tiedätkö, että se on tosi vaikea kuulla. Tosi vaikea kuulla ja että niin ei usko sitä. Ja kaikki se, että mä en todellakaan tee sitä tahalla, että mä en niin usko sitä. Tiedätkö, se kaikki johtuu vain siitä, että koulukiusaaminen on aiheuttanut niitä traumat, mitä mäkin olen kohdannut täällä pihapiirissä, on se, että mun itsetunto, omatunto ja se itse kunnioitus on niin matalalla. Niin mä todellakin olen valmis puhumaan isonkin
yleisön edessä näin koulukiusaamisesta, että kiusaajan pitäisi vaihtaa koulua, eikä sen kiusatun. Kun mulle tuota tehtiin, kun mä olin ennen tulla oman kylään Jylhän koulussa, niin mulle tehtiin niin, että opettaja ei ottanut mua yläluokalle, niin mut sitettiin tänne Rintturin kouluun. Ja sitten kun opettaja, sinne aikana opettaja jotenkin mölötti, että mä oon kato alkuperältään niin kolumbialainen, eli Kolumbia syntynyt. Siitä kiusattiin, vitsi, kun valittiin, että se on paljon kiusattiin. Ja näin. Ja mä muistan aina, kun tuo penkki oli vielä silloinkin, niin siinä keksittiin se vitsi, että montako autoa meni ohi, ennen kuin se löydettiin Bogotan ojassa. Se oli niinku semmoinen, että se mun maailmatiedekö niinku, se niinku puree niinku heti, semmoinen, vaikka olisi keksi niinku elämää kädellä, se muskattiin. Elämä vaan niinku muskasu sille, se oli vaikka ohia. Niin todellakin on valmis puhumaan koulukiusaamisesta, koulukiusaajista ja koulukiusaamista yleensäkin niinku hyvin avoimesti on. Ja kaikki mitä mä oon kokenut, niin mä oon valmis kääntämään ne toisten voimavaraksi ja toisten avuksi ja tueksi. Mutta tämmöiseen halusin näyttää näin. Ja todellakin, kun katsoo tänne näin, ennen kuin näkyy taustalla, niin tämä ei todellakaan nosta mitään hyviä muistoja. Ei todellakaan.